Riikka Hänninen syntyi sokeana, mutta se ei ole estänyt häntä nauttimasta musiikista ja tekemään sitä työkseen. Riikka opettaa laulua, tekee erilaisia musiikkiproduktioita ja kirjoittaa. Silloin kun mä opiskelin Sibelius Akatemiassa musiikin opettajaksi, niin tuli semmoinen kriisikohta, jossa mä ajattelin, että tämä opiskelu on tosi kivaa, mutta miten mä voin sokeena tehdä sitä työtä, miten mä saan kaikki oppimateriaalit ja miten mä sit hallitsen kaikki jotkut ryhmäkoot. Ja tuntuu, että niitä käytännön ongelmia just sokeuteen liittyen oli tosi paljon. Ja sit se vaan kääntyi silleen, että ei kun tätä mä rakastan, tätä mä haluan ja jos mä haluan ja rakastan tätä, niin täytyy löytyä semmoiset keinot, jolla mä voin tätä tehdä. Sitten mä rupesin miettimään, että missä mä oon hyvä, minkä asian tästä musiikista ja laulun opettamisesta mä voin ottaa, missä mä oon hyvä. Ja sitten mä lähden sen perään, vaikka mikä olisi. Ja muun muassa mä lähdin sen perään sillä tavalla, että mä osallistuin Tanskassa pidettyyn 3-vuotiseen opettajakoulutukseen. Valmistuin sieltä laulun opettajaksi, Complete Vocal Technique -opettajaksi. Matkustelin sinne aina ja opiskelin siellä ja se oli aika hurjaa, mutta mä oon ajatellut, että täytyy mennä niiden unelmien perässä. Se on tärkeää. Ja niin mä oon tehnyt. Ja nyt mä opetan muun muassa laulua. Toinen käsi täällä. Laulamisen opettamista ja laulamista voi lähestyä tosi monella tavalla, että se Complete Vocal Technique on semmoinen työkalupakki, josta mä saan laulajana ja opettajana niin kuin sellaisia teknisiä ohjeita ja välineitä siihen, että miten mä saan laulettua just sitä, mitä mä haluan laulaa. Oli se sitten klassista aariaa tai jotain heavy-örinää. Mutta siihen ääneen voi suhtautua hyvin muullakin tavalla. Voi löytää niin kuin enemmän sitä, että miten se ääni soi mun kehossa, miten eri vokaalit soi eri puolella kehoa ja miten siinä äänessä voi levätä. Et mä opetan myöskin sellaista puolta, sitä kutsutaan Suomessa nimellä harmoninen laulu. Ja sitten toisaalta taas niin kuin yhtenä isona osa-alueena sekä laulamisessa että muussa elämässä on se tunnepuoli. Me ollaan niin semmoisia paketteja, joissa ne tunne ja lihakset ja kaikki on niin kuin yhdessä paketissa. Et jos mieli sanoo, että mä en pysty tähän, niin keho nöyrästi toteaa, että et pystykään. Ja sitten meidän pitää saada mieli sanomaan, että oikeasti mä uskon tähän, mä uskon itseeni ja mä pystyn mihin vaan. Ja silloin keho oikeasti pystyy mihin vaan. Ja se sellaisen niin kuin läsnäolon ja oman voiman harjoittaminen on mulle omassa elämässä tosi tärkeää. Ja siitä on tullut osa mun työtä, että mä teen läsnäoloon ja tietoisena elämiseen liittyvää valmennusta. Se on nimeltään mentaalista valmennusta. Mä teen sitä lauluoppilaiden kanssa sillä lailla huomaamatta koko ajan, mutta myös ihan itsenäisenä osana sitä mun työtä. Mä oon tykännyt mun työssä siitä, että mä saan toteuttaa kaikkia hulluja ideoita. Ja yksi semmoisista hulluista asioista, jotka on tullut mun elämään ihan sattumalta, on mun opaskoirani Kessu. Sen lisäksi, että se on opaskoira, niin se on myös laulava koira. Ja se selvisi mulle, kun mä ensimmäisen kerran Kessun kanssa aloin soittaa pianoa ja Kessu sieltä vastasi mulle. Ja sen jälkeen me ollaan oltu keikoilla vaikka missä ja nyt on semmoinen 8,5 vuotta yhteistä työtä ja laulukeikkoja takana ja vielä pitää nautiskella, kun Kessu mun kanssa vielä on. Se on uskomatonta. Kessu sulattaa ihan vaikka jäykimmätkin sydämet. Se on uskomaton laulava koira. Näkövammaisuus on osa Riikkaa ja musiikki vielä suurempi osa. Se on aarrearkku, josta hän ammentaa joka päivä sekä työhön ja vapaa-aikaan.